Joo, nää oot jo myöhässä. Vittu, tää on paskapeli, jotakin vitu 90-luvun saatana diskopantteja. No niin, nyt tehdään ensimmäisenä baarissa. Noin. Meni jo. Täällä laittaa tämmösen paskan biisin. paska. 70-luvun vitu. Joo, vitu. Milloin? Tää niinku oma biisi, vittu ihan sama. Oma riinko. Viinaa, bassoa, patteryä. Paitsi että nyt on viinaa, bassoa ja ediä. Niin ja me tehdään ruokaa. Tuo voi olla pois. Ollaanko sipulit on valmiita? Potut kiehuu. Kiehuu, potut saa kiehua. Älä mene sinne. Kraus. No vittu, siitä on vähän kauan aikaa kun mä viimeksi soijailin laudessa. Ei. Ihan samalla. Hyvä biisi. Vittu, että on paska soijan purkki. No se on liian täynnä, niin mä ulos sen. Sorka. Mikä tää on sama soija? Oh, soikingia. Hyvä soija. Nyt kun se homma menee pikkasen liian nopeaa tää homma. Mitenkä sillä pannulla tehtiin eläkään? Pesen lihaa. Hyvä siis. Paista äkkiä lihaa. Ei lihaa paista, kun se pistetään uuni, kun tehdään mun reikä. Niin vittu. Joo, justiinsa. Haista vittu. Sori. Vittu menee sekaisin kaikki. Ei uuni. Mennään aivan sekaisin kaikki. Miten vittu tätä tehtiin? Eikö sulla on nyt väärä resepti, kun se on nyt pyöriköitä? Eikö tämä, tämä on samalla lailla. Mureketta. Tämä samalla lailla tehdään tämä mureke. Tässä vaan pyöritellään. Eikö niin onkin? Onpa hyvä biisi. Tota on paska biisi. Tosin maito niin Tuossa on ollut ketä yksi valkosipu, niin kyllä se me laitettiin ainakin 11. Niin, koska me tykätään valkosipulista ja tässä sanotaan, että yksi ja puoli sipulia kautta yksi sipuli, niin me laitetaan sinne 3 vai 4. En mä muista. 2. Niin, mutta me laitettiin 4 tai 5 me laitettiin sinne, koska Niin onkin. katokko, Mutta se on hyvä. mä syön vähän enemmän, että mulle jää, että mun ei tarvitse heti tehdä ruokaa. Potut kiehuu helvetin hyvin täällä taustalla. Kiehu. Pistä sinne vähän. Tämä on sitä säälittävintä asiaa, mitä voi tehdä, mutta laitetaan pippuria vähän pottuihin. Mä laittaisin sinulle vähän suolaa ja chiliä myös. Voita kannattais laittaa. Niin joo, kannattais. Nyrkillinen voita. Ei oo voita. Ei oo voita, kun ei oo öljyä. Kato mikä Loora-paketissa lukee. Leivälle ja Se on ruoanlaitto. Se on margariini. Niin, leivälle ja ruoanlaitto. Säkiski löysi noin vastustajansa. Ui helve. Ja vittu se tästä. Meni valkoisen. Säkis löysi vastustajansa. Vittu kun ne ei näe roskisalkku. Yhdenkään taktiikka. Hyökäätä. Särsikö jo tietää miten tehdään. Oi vittu se on. Mies rikkoo mun jälleen näkijänä. Oi. Minkä takia mä Tuosi vittu tuon paskan näin. Onko tarpeeksi? En tiedä. Et tiedätkö mitä tehdään? Ruokaa. Nyt ne ei näe sitä mitä mä teen, kun mä tuhoan nyt korppujauhoa. Misäpä on?
Mihinpä laittaa? Tuonne paljonko laitetaan. Mä en tiedä luepa muuten siitä. Otappa se tuoli siitä tähän lähelle. Ei kun tässä on hyvää lukia, ei me jouduta istuun kun ruokaa tehdään. Monenko litraa taikinaa näitä? 2 kertaa. Monen litraa? 3. Niin Eipä siis montako kertaa oot tehnyt ton taikinaa? 2. Eli 2 kertaa tämä. 2. Elikkä sitten me laitetaan 2. Vähän yli 2. Aika siis 3 kerran. Melkein 3 kerran sen. Siinä on 300, niin me ollaan tehty 800. Elikkä me laitetaan... No se on, me ollaan tehty 2 kertaa tuolla, se on 600, me ollaan 800 se. Se on 2 desiä korppuja. Mä laitoin jo 2 kananmunaa, ei vaan siis 3. Korppuja. Eli... Ai laittoit sinne. Eihän mä voinut laittaa, kun tää pussi ei oo edes auki. Ei oo, mä laitoin 3 kananmunaa tänne. Niin, mutta korppujauhoja menee. 2 kertaa se taikina semmoset pari desiä. Ei se haittaa, ei tämmönen miksikään, vaikka mä veivaan tätä niin kauan kuin mä haluan. Sitten kun näin tälleen kuulijoille ihan tiedoksi, niin kahvikuppihan on aina suurin piirtein pari desiä. 2 desiä. Sillä me saadaan oikea mitallinen, eli toisin semmonen kahvikupillinen korppujauho. Mutta niihin kannattaa laskea heti kerralla mennä keskelle reikä. Ja henkilöstä potut. Iso kattila sai kiehua ihan kunnolla. Se ei haittaa vaikka kiehuu muussiksi, koska niistä tehdään muussi. Punaisella maijolla tietenkin tehdään muussi. Se on ihan sama, että miksi ne kiehuu. Send them all back to Africa. Ja mä kerron jo, että se on noista perunoista se on ihan sama, että kiehuuko ne miksi, että hajoaako ne vai ei, koska niistä tehdään muussi. Niin se on ihan sama, että hajoaako ne vai että kun niistä tehdään muussi, että niistä tehdään punaisesta maijosta oikea muussi. Me tehdään sitä, että paljon tässä oli? Tässä oli tonni 200, oliko tässä 800? Sitten 3 niin. Laitatteko me 3? Laitapa. Katsotaan. Laitoit 3. Elikkä siellä on sitten tulee sipulit, niin Ja sitten kato, ei olla vielä laitettukaan valkosipulia ja sipulit, ne tulee heti nyt. Me voidaan laittaa ne just heti tähän perään. Koska niistä tulee sitten ne itse kalliit ainekset siihen. Siis kalliimmat ainesosat tähän, jotka antaa maun. Sitten tietenkin saa maustaa ihan oma asia mukaan. Mehän maustetaan vielä chilillä, otahan sieltä chili ja pippuri. Ja maustetaan vielä chilillä ja pippurilla. chili ja käänteet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 se on siinä. Yleensä kaikilla on se 10. Musta pippuria saa olla melkein 20kin. Koska se tulee vähän pienemmästä. 20. Tulee vähän pienemmästä rööristä. Suolaa ei tarvi koskaan, jos... Jos ois viisas. Suolaa ei tarvis, jos laittaa soijaa. Joo. Jos laittaa soijaa, niin suolaa ei sillä tarvi, koska soija antaa suolaa, mutta soija antaa aivan helvetin hyvän maun. 20-30. Semmonen kunhan vaan ripottelee, jos haluaa. Vielä. Joo, vielä se on. Vielä saa laittaa. Vielä, joo. No niin, 50 mennään jo. Joo, riittää. Joo, kaipa se riittää. 70 on vitu hyvä. Joo, se on hyvä. No. Soijaa saa laittaa ihan vitusti. Kato, ei suolaa sitten toki, niin alkaa jo erottua näitä pystyy tekemään. Ihan se on aika... Pikkasen, jos teillä olisi vähän jotakin jauhoja, niin voitte tehdä nyyttejä. Voitte, niin, voitte tehdä paljon taikinoita. Näin, voitte tehdä kunnon lihapullia näin. Ja... No vittu paskat mausteet. Voitte tehdä... Lisää suolaa. Katoko tippuu? Ei, ne on ihan paskaa. Lisää suolaa. Kato, kun laitatte vaikka käsille vähän öljyä, niin voitte tehdä kunnon lihapullia. Ihan paskat suolat. Kipahti tuonne.
Minä heitit se. Elää rikoo tätä ruokia. Niin. Me ollaan seuraavaan kertaan. Otetaan potut kehiin. No niin, otetaan sitten potut kehiin. Joo, tämä oli vitun paskasti tehty. Tää hajuaa vittu. Heti saatan. Onko tuossa öljyä? On, siinä on hyvät murekkeet tulossa. Kun tää hajuaa. Siinä on vituusti öljyä. Tää hajuaa kokkoon tämä paska heti. Se Haluatko nähdä siellä on sipulia, ruohosipuli, tuore juusto, keskijuusto. Ruohosupua kikuusinen. Leiviti. Meidän perunamuusista tuli perunavelliä. Minä en sitä kussu, kun minä sanoin, että ottakin jo pois, mutta ei sitä tullut. Unohti kaataa veet pois perunasta ennen kuin lähti muussa. Vittu, oisitte voinut itekin tehdä se, saatana. Elikkäs. Tehtiin pottumuusia. Vähän meni päin perse. Ei mennyt. Kun me tehtiin perunavelliä. Niin, me haluttiin tehdä perunavelliä, niin me tehtiin perunavelliä. Tämä on just sitä velliä, jota teidän lapsenne haluaa aina. Toisin sanoen, Eli säkis tekee teidänkin äitien ruuat. niin. Paskoja. Sitten täällä meillä on niin. Ja tässä on itse niin sen lihasyöjien. Otahan Pepe batalappu. Oi saatana. Ylläpä tuoksahtaa. Tuoksahtaa ja vähän sattuu näitä. Otetaan patalappu. Täällä on sitten niitä isojen vellejen ruoka. Itsessään. Se on tursua tuolla välistä. Joo. Tässä on lihamureke. Tuo on muuten tuore juustoa, tuo mikä tursua. Se on... Yritettiin etsiä 15%, mutta ei ollutko meidän kaupassa, niin ei ollutko 23%, mutta pistettiin vähän enemmänkin 23% ja tuore juustoa siihen keskelle ja tirsuu siinä välillä ja perkele korppujauhoja ja kaikkea. Se vartti vetäytyy. Ja ei muuta kuin syömään. Ei lihamurekkeja tarvii varttia. Nyt sitten siitä tuli tämmönen. Yeah. We all send them all back to Africa. We all send them all back to Africa. We all send them all back to Africa where they belong. We all send them all back to Africa. We all send them all back to Africa. They don't like this, they don't like that. They're never satisfied, and that's a fact. The more we give, the more they take. The more we fix, the more they break. And left us in an awful mess. We go back home, we ought to send them all back to Africa. We ought to send them all back to Africa. Get the hell out of America and leave the white man alone. White people are blessing you. That's what I'm supposed to do. Here's up to me, send them all back. We ought to send them all back to Africa. We ought to listen to the baby, let's send them all back. Send them all back. Ja itse kokki haastattelussa räkis Chorro. Chorro, terve! Bon appetit. Mä rakastan näitä ruokia, mitä mä teen. Ei vaan siis, niinkö Joni tekee.